Moro, miten menee? Sä oot todennäköisesti laittanut jo shortsit jalkaan ja hihattoman päälle. Markku, siellä on pakkasta! Aurinko paistaa, se riittää! Nyt kun koko Suomi virittäytyy niihin kesätunnelmiin, ja saattaa miettiä, kuinka tästä kesästä tehdään maailman eeppisin kesä. Kuinka vuoden 2016 kesästä tulee the kesä? Anna mä auta. Kokeile uutta lajia. Joku kesäinen laji, mitä et ole ennen kokeillut, ja ota joku frendi mukaan. Jos sulle frendejä, niin testaa ilman frendejä. Mun ehdotuksia golf, tennis, soutaminen, skeittaaminen, suppaaminen. Kokeile jotain. Se tuo sellaista virkistävää uutta tunnelmaa kesään. Ja muista, että pitkään nukkuminen ei ole laji. Eikä se ole varmaan sulle uskaa. Suuntaa ties ulkomaille. Tää vaatii säästää, mutta tää on ihan vörtti. Tää on todellakin se arvosta. Tee vaikka joku pieni weekend getaway, jos muu ei onnistu. Sulla on heti enemmän kerrottavaa kesästä, jos sä oot käynyt jossain. Mä ite lähden Kroatiaan. Nähdään siellä. Osta uudet kesäkuteet. Sä saat siitä itsevarmuutta ja sellaista hyvää fiilistä. Tekee mieli lähteä vähän tonne kaupungille kavereiden kanssa näyttää uutta mallistoa. Ja miksei vaikka uudet aurinkolasit. Aloita lenkkeily. Sä saatat miettiä, että ihan lame idea. Koska se on ihan lame idea. Mut kesä on paras aika lenkkeillä. Ja silloin aurinko paistaa, kaikki luonnossa on hyvin. Sä pystyt jossakin määrin nauttiakin siitä. Ja muista, että kun sun keho voi hyvin, niin sun mieli voi hyvin. Aktivoidu. Jos sä oot töissä, niin älä mökötä, koska mäkin on töissä. Ja kun sä pääset silloin 4:00, niin puhelinta suoraan kouraan vaan ja... Niin. Joo. Juu. Ja onko se ranta tuolla päin? Älä valita keleistä. Ketään ei kiinnosta. Kelit on Suomessa tunnetusti vähän mitä on. Sadetta, kaatosadetta, räntää, takatalvi. Ei sadepäivienkään tarvi olla hukkaa heitettyjä päiviä. Järjestä kavereitten kanssa leffailtaa, vähän jotain monopolia pelaatte. Menkää takaisin back to basics. Älä huoli kelistä, kun sä et siihen kuitenkaan voi vaikuttaa, ellet sä oo Pekka Pouta. Come on, Pekki, kesäksi. Kelit kuntoon. Lue kirja. Mä en tiedä, että mitä sä oot lukenut, niin on todennäköisesti muropakkauksen tuotetiedot aamiaisella. Mut kesällä sulla on aikaa tarttua uuteen klassikkoon. Tai sitten ei. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin, kaikista tärkein, muista levätä. Tää on se ainut aika vuodesta, kun monilla on vähän pidempi loma, on vähän enemmän aikaa. Sä voit levätä, siinä ei ole mitään väärää. Jos sä tunnet itsesi väsyneeksi, niin ota se aika ja lepää. Ei ole pakko tehdä yhtään mitään. Jos sulla on 2 viikkoa vaan lomaa, lepää se loma, jos tuntuu siltä. Älä tee mitään siinä mentaliteetissa, että nyt on pakko tehdä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Mä toivotan teille erinomaista kesää. Ja mä vannon, että jos te teette ainakin puolet tämän lista asioista, niin teille tulee aivan eeppinen kesä. Jos teette kaikki, niin siitä tulee tökesä. Oikein hyvää kesäodotusta ja moro! Yeah.